Täältä Matteuksen evankeliumin luvusta 22 luetaan katkelmasta 34, jakeesta 34, jakeeseen 40. Mutta kun fariseukset kuulivat, että Jeesus oli tukkinut saddukeuksilta suun, he kokoontuivat yhteen. Yksi heistä lainoppinut kysyi häneltä pannakseen hänet koetukselle: "Opettaja, mikä on lain suurin käsky?" Jeesus vastasi hänelle: "Rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen tämän kaltainen on: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näihin kahteen käskyyn sisältyvät koko laki ja profeetat." Kun me luemme Raamattua, niin me löydämme sieltä nopeasti tällaisen piirileikin. Jeesus ja fariseukset. Fariseukset piirittivät jatkuvasti Jeesusta hänen julkisen palvelutehtävänsä aikana. Heillä oli paljon kysymyksiä Jeesukselle ja motiivit näiden kysymysten takana vaihtelivat vilpittömyydestä kiusantekoon saakka. Tässä samaisessa luvussa edellä Jeesus oli vastannut fariseusten kysymykseen veron maksamisesta, ja sen jälkeen hän vastasi saddukeuksille kysymykseen ylösnousemuksesta. Ja musta on niin mahtava lukea näitä katkelmia ja ikään kuin olla niissä tapahtumissa mukana ja huomata tämänkin, mikä tässä ensimmäisessä jakeessa todettiin, että Jeesuksen vastaukset olivat niin tyhjentäviä, että ihmiset usein jäivät ihan sanattomaksi ihmetyksen ja hämmästyksen keskelle. Jopa niin voimakkaasti sanoi tässä Matteus, että kun Jeesus oli tukkinut saddukeuksilta suun. Eli suu meni suppuun, niin kuin sanotaan. Mutta nyt kuitenkin yksi fariseuksista lähestyi Jeesusta koetellakseen häntä. Kysyjä oli lainoppinut, siis vanhan testamentin lain asiantuntija. Asiantuntija lähestyi Jeesusta ja kysyi: "Opettaja, mikä on lain suurin käsky?" Lakeihin liittyviä määräyksiä siellä oli yli 600 kappaletta, ja en tiedä mikä tämän lain asiantuntijan mielessä ollut, että löytääköhän se Jeesus sieltä nyt jotakin olennaista, minkä minä suuressa asiantuntijan viisaudessa tiedän. Jeesuksen vastaus oli luettu katkelma. Ja se oli melkoinen tiivistys, eikö totta? 600 lain sijaan Jeesus puhui vain 2 käskystä. Tämä vastaus ei ollut mikään uusi lain ilmaisu, vaan Jeesus toisti sen, joka oli jo selkeästi vanhan testamentin sivuilla tuotu esille. Nostaessaan tämän suurimman lain esille Jeesus perusteli vastauksensa. Ja hän kiteytti sen sanoen, tai vapaasti ajatellen näin: rakkauden kaksoiskäsky ei sisältynyt lakiin ja profeettoihin. Voidaan ajatella tätä kaikkeen siihen vanhan testamentin käskysisältöön. Vaan laki ja profeetat sisältyivät rakkauden kaksoiskäskyyn. Jeesus esittää lain noudattamisen näiden 2 käskyn kautta myönteisessä valossa. Ja hän puhuu rakkauden vaikuttamista teoista kiellettyjen asioiden välttämisen sijaan. Puhuessaan Jumalan ja lähimmäisen rakastamisesta Jeesus käyttää agape-sanaa, liittäen rakastamisen Jumalan rakkauteen. Jeesuksen vastauksen kärki lainoppineille ei liittynyt niinkään moraaliseen arviointiin näiden 600 lain käskyjen painavuudesta, että mikäs niistä moraalisesti on kaikkein painavin, vaan Jeesus avaa tien syvimpään vaikuttimeen näiden käskyjen toteutumisessa. Ja suurin vaikutin oli
ja on rakkaus. Jos me laajemmin ajattelemme näitä käskyjä ja profeettojen julistusta Vanhan testamentin puolelta, niin näidenkin takana kuitenkin oli Jumalan rakkaudellinen olemus. Nimittäin Jumalahan on aina halunnut suojella elämää ja suojella yhteyttä. Mutta niin kuin me tiedämme ja niin kuin me luemme, niin Israelin kansa, Jumalan palvelija, kun laajemmin koko ihmiskunta on rikkonut jatkuvasti tämän lain, vahingoittaen elämää, rikkonut yhteyttä Jumalaan, rikkonut yhteyttä lähimmäisiin, luomakuntaan ja jopa ihminen omaan itseensä. Antaessaan vastauksen suurimmasta käskystä, puhuiko Jeesus aikansa kuulijoille ja myöskin meille? Puhuiko hän mahdottomuudesta vai puhuiko hän mahdollisuudesta? Siis puhuiko hän ihmisten mahdottomuudesta rakastaa Jumalaa vai puhuiko hän ihmisten mahdollisuudesta rakastaa Jumalaa? Itse ymmärrän tämän asian tällaisena sekä-että asetelmana. Nimittäin meistä ihmisistä itsestämme ei löydy tällaista luontaista kykyä rakastaa Jumalaa kaikesta sydämestä, kaikesta sielusta ja kaikella ymmärryksellä. Päinvastoin, luonnollinen ihminen on synnin tähden taipuvainen rakastamaan jotain muuta enemmän kuin Jumalaa. Jos me ajattelemme tätä inhimillisen tason rakkautta, jonka kanssa olemme kosketuksissa, sekin yltää loppujen lopuksi aika suppealle alueelle: oma puoliso, lapset, vanhemmat, sukulaiset, ystävät. Mutta jossakin vaiheessa tulee ikään kuin rajat vastaan. Tämän yli ei sitten mennä. Saatikka, että ihminen voisi tällä tavalla inhimilliseltä tasolta lähtien niin osoittaa rakkautta maailmankaikkeuden luojaa kohtaan. Mutta on yksi, joka pystyi tähän täydellisesti. Hän on Jeesus Kristus. Hän antoi itsensä täysin alttiiksi tehdessään Jumalan tahdon omassa elämässään. Hän rakasti ihmisen poikana Jumalaa ja lähimmäisiään Jumalan poikana Jumalan rakkaudella. Tuo Jumalan rakkaus, toisten puolesta uhrautuva rakkaus, pyyteetön rakkaus huipentui Jeesuksen kuollessa ristillä meidän syntiemme tähden. Ja näin Jumalan rakkaus Kristuksessa Jeesuksessa avasi tien ihmisen ja Jumalan välisen yhteyden löytymiselle. Kiitos Jumalalle. No mitäs tapahtuu, kun me tulemme kosketuksiin tämän Jumalan rakkauden kautta? Kun pieni ihminen tulee kosketuksiin Jumalan rakkauden kanssa. Kun pieni ihminen tulee kosketuksiin Jeesuksen Kristuksen kanssa, vastaanottaen hänet ja hänen sovitustyönsä elämäänsä, mistä me tulemme osalliseksi? Me tulemme osalliseksi Jumalan rakkaudesta. Ja siksi Jeesuksen esiin nostama rakkauden kaksoiskäsky puhuu meille tänään suuresta mahdollisuudesta. Rakkauden kaksoiskäsky puhuu ihmisen ja Jumalan välisestä suhteesta, joka perustuu Jumalan rakkauteen. Apostoli Johanneshan kirjoittaa täällä Johanneksen kirjeen 4. luvussa tällaista ihan selkeää settiä tästä asiasta. 4. luku ja 7. Rakkaani, rakastakaamme toisiamme, sillä rakkaus on Jumalasta. Jokainen, joka rakastaa, on syntynyt Jumalasta ja tuntee Jumalan. Joka ei rakasta, ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Siinä Jumalan rakkaus ilmestyi meille, että Jumala lähetti ainut-syntyisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttaan. Siinä on rakkaus, ei siinä,
että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Rakkaani, jos Jumala on näin meitä rakastanut, mekin olemme velvollisia rakastamaan toisiamme. Jakeessa 19 tuodaan esille, me rakastamme, koska hän on ensin rakastanut meitä. Tulemme myöhemmin tähän kontekstiin, joka puhuu uskovien keskinäisestä suhteista ja keskinäisestä rakkaudesta. Vastaus Jumalan rakkauteen voi siis olla rakkaus Jumalaa kohtaan. Eikö se ole valtava asia? Pieni ihminen voi osoittaa rakkautensa kaikista suurinta tahoa kohtaan, maailmankaikkeuden luojaa kohtaan. Kaikesta sydämestä, kaikesta sielusta, kaikesta mielestä puhuu tällaisesta kokonaisesta sydämestä, kokonaisesta sielusta, kokonaisesta mielestä. Ja perusajatus siinä on se, että Jumala itse on meille rakkain. Hän on meille numero 1, auktoriteettina, elämämme Herrana, armollisena ja rakastavana Jumalana, ylitse kaikkien muiden tahojen. Ja jos Jumala on meille rakkain, luonnollinen seuraus on se, että hänelle rakkaat ihmiset tulevat meillekin rakkaiksi. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tuo sana lähimmäinen korostaa siis ihmisiä, jotka tulevat meitä iholle, tulevat meitä lähelle, ovat siinä läsnä olevia, lähellä olevia, joita me kohtaamme. Niiden kanssa, joiden kanssa me olemme tekemisissä. Mutta me ymmärrämme, että lähimmäiskäsite ei kuitenkaan rajoitu heihin, nimittäin Jumalan rakkaus ei tunne rajoja, ja siksi lähimmäiskäsitekään ei tunne rajoja. Minä en voi määritellä yhtään ainoaa ihmistä tässä maailmassa omalta näkökulmaltani lähimmäiskäsitteen ulkopuolelle. Ja minusta tuntuu, ettet voi sinäkään. Lähimmäiskäsite ulottuu maan ääriin saakka. Ja siksi tässä jumalallisessa suunnitelmissa saimme äsken olla konkreettisella tavalla koskettelemassa lähimmäistemme elämää jossakin kaukana, josta emme tiedä mitään, ainoastaan sen, että siellä on ihmisiä saavuttamattomissa kansoissa, heidän keskuudessaan. He eivät ole kuulleet evankeliumia, ja se on jo iso tieto, eikö totta? Se on oikeastaan tärkein tieto, minkä me voimme tietää. Ja me saimme konkreettisesti toimia sen hyväksi, että he saisivat eräänä päivänä kuulla evankeliumin. Miten Jumalan rakkaus tulee ilmi pienen ihmisen elämän kautta? 3 asiaa haluaisin tähän nostaa. Ensimmäinen on Jumalan kunnioitus. Raamattu tuo esille tällaista käsitettä kuin Jumalan pelko. Nimittäin suhteeseen perustuvassa yhteydessä rakkaus ei halua loukata suhteen toista osapuolta. Avioliitossa en tieten tahtoen halua loukata minun puolisoani. Ja se on rakkautta. Ja aivan samoin on ihmisen ja Jumalan välisessä suhteessa. Ihminen ei halua tietoisesti tai lähtökohdallisesti loukata millään tavoin Jumalaa, koska hän rakastaa Jumalaa. Toinen asia, miten Jumalan rakkaus tulee ilmi elämämme kautta. Me rakastamme Jumalan kuvaksi luotua ihmistä.
Aina alkaen omasta perheestä aina maan ääriin saakka. Ja erityinen rakkauden elämisen alue on tämä Jumalan perhe, seurakunta, ja siitä tuo katkelma Johanneksen kirjeestä äsken meille puhui. Johannes siellä teroittaa seurakunnan keskelle keskinäistä rakkautta. Jeesus itse sanoi, että tämä keskinäinen rakkaus on oleva todiste tälle maailmalle Jeesuksen opetuslapseudesta. Se on ikään kuin sellainen perusta ja pohja, jonka varaan on helppoa ja luontevaa laskea kaikki se työ, mitä me teemme evankeliumin hyväksi. Eihän eripurainen seurakunta edes pysty toimimaan. Mutta seurakunta, jossa eletään keskinäisessä yhteydessä, sitä vaalitaan, se myös pystyy ja kykenee toimimaan. Miten rakkaus ilmenee elämämme kautta? Jumalan missiosta tulee meidän elämämme missio. Mikä on tämä Jumalan missio? Se on se, että evankeliumi tulee viedä kaikille kansoille ja kaikille luoduille. Tämä on se Jumalan ajatus, että Jumalan nimi tulee tunnetuksi kaikkien kansojen keskellä. Ja niin kuin se tulee hienolla tavalla myös ilmestyskirjan mukaan toteutumaan, niin kuin tuolla tilaisuuden alkupuolella meille Raamatusta asia esiin nostettiin. Elikkä Jumalan tämä missio on vastaus sinun kysymykseesi, mitä varten minä olen täällä maailmassa? Mitä varten olen loppupeleissä? Mikä on se iso suuri kuva? Miksi olen vielä uskovana tässä maailmassa? Vastaus on, että Jumalan missio olisi sinun missiosi. Alkaen läheltä ja aina maan ääriin saakka. Kysymys onkin meille kaikille, tai tulisi olla sen sijaan, että onko minun paikkani Jumalan missiossa? Se on. Ei sitä tarvitse kysyä, vaan kysymys on enemmänkin se, että mikä on minun paikkani Jumalan missiossa. Jos me ymmärrämme Jumalan mission oikein, me laitamme itsemme likoon täysillä sen eteen, että mä löytäisin oman paikkani. Mä tekisin kaikkeni sen eteen, että mä tuun varmistun siitä, tämä on minun tehtäväni tässä Jumalan missiossa. Jos me oikein ymmärrämme tämän Jumalan mission, se vääjäämättä Jumalan rakkauden vaikuttamana vie meitä tähän suuntaan. Ja silloin me joko suljemme sydäntämme, jätämme sen pikkasen raolaa ja pyydämme rakkautta sopivasti, tai me avaamme sen kokonaan ja sanomme, Jumala, tässä minä olen. Saako rakkautesi vaikuttaa minun elämässäni? Tai me suljemme sydämemme ja määrittelemme itse oman elämämme mission. Ja se on suuri vahinko. Se on suuri vahinko. Mutta kiitos Jumalalle. Jumala kutsuu meitä yhteyteensä ja Jumala kutsuu meidät katselemaan sitä, kuka hän on, mitä hän on tehnyt tässä maailmassa ja mitä hän tulee tekemään. Kuinka tuo valtava valtakuntasuunnitelma on lähtenyt liikkeelle. Me ajattelemme, että paha tuli ja ryöväsi Jumalalta paljon asioita niin kuin teki. Mutta ei Jumala jättänyt ihmiskuntaa, eikä ole jättänyt luomakuntaansa, vaan Jumala aloitti ja teki suunnitelman, jota hän on toteuttanut historian saatossa, joka kulminoituu ja huipentuu Jeesuksen Kristuksen kuolemaan. Ja siitä, että evankeliumi lähtee eteenpäin saavuttamaan kaikkia kansoja. Ja tänään ollaan tilanteessa, jossa kaikissa maanosissa on seurakunta, kaikissa valtioissa on seurakunta, on olemassa vain yksittäisiä kansanryhmiä, joita toki on paljon, joiden keskelle vielä evankeliumi on vietävä. Mutta oli hienoa, että tuossa kun Arja johdatti meidät rukoukseen, hän nosti tuon median esille. Kuinka mahtavalla tavalla median kautta tänä päivänä saavutetaan kansoja. Mutta
me emme voi ulkoistaa itseämme pois tästä asiasta. Kyllä media hoitaa ja media-ammattilaiset. Ja palvellaan varoilla näitä lähetysjärjestöjä. Se on oikein ja hyvä ja tärkeää ja siunattua palvella varoilla. Mutta meitä itseämme me emme voi sulkea ikään kuin ulos, koska Jumalan missiosta on kysymys meidän lähimmäisistämme, meidän lähellä olevista ihmisistä. Emmekä me voi antaa vastuuta heistä muille, koska Jumala on uskonut heidät juuri sinun elämääsi, juuri sinun lähellesi. Tämä Jumalan valtakuntasuunnitelma tulee mahtavalla tavalla toteutumaan. Se Jumalan valtakunnan vaikutus on jo sisäisesti meissä, mutta se tulee eräänä päivänä olemaan valtavassa voimassa, tulemaan voimassa ja kunniassa ja ilmestymään tämän maan kamaralle. Ja Jumalan pelastussuunnitelma, kuinka hän pelastaa evankeliumin kautta ihmisiä, on jatkuvasti toteutumassa. Ja on mahtava nähdä, kuinka nämä kaksi suunnitelmaa kulkevat yhdessä. Ja musta tuossa Kairoskurssilla oli yksi kohta, jonka mä haluaisin jakaa teille, ja se oli se, että kun monet meistä on katsoneet Star Wars-elokuvasarjan, ja joku on katsonut melkein loppuun saakka. Ja siellä on sellainenkin sitten osa, en tiedä monessa se oli, kuin Imperiumin vastaisku. Kuinka monelle on tuttu Star Wars, Imperiumin vastaisku? Aika monelle, mitä? Tekö näin paljon katselette tällaisia elokuvia? Mutta se on ihan hyvä sarja, hyvä voittaa pahaa ja silloin on aina jes. Tämä Jumalan valtakunta on vähän niin kuin imperiumin vastaisku. Se tulee vääjäämättä saamaan voiton. Jumala tulee vääjäämättä saamaan voiton. Eikä ainoastaan Jumala, vaan Jumala ja hänen seurakuntansa tulee saamaan vääjäämättömästi voiton. Seurakunnalle meille on annettu tehtävä, tai oikeastaan käsky viedä evankeliumi Jeesuksesta kaikille kansoille, kaikille luoduille. Ja tähän meidät jokainen on kutsuttu mukaan. Ja se on Jumalan rakkauden vaikutusta, että me otamme tämän tehtävän vakavasti, niin kuin jo olen todennut. Meillä on vaan sellainen ongelma, tai haaste, ei se ole ongelma, se on haaste. Me ollaan tuolla Kairoskurssilla aina kohdattu haasteita ja niitä on menty milloin yli tai ohi tai eilen mentiin jo alikki, mutta haaste voitettiin. Meillä on tällainen haaste, että me olemme niin vastahakoisia. Jokainen. Ja mä oon miettinyt tätä hyvinvoinnin roolia täällä Suomessa, että kun Jumala on siunannut meillä vaikka mitä, ja meillä voi tulla sellainen ajatus, että no Jumala voisi vielä vähän enemmänkin siunata meitä aineellisesti. Ja kun on kysymys sitten tästä Jumalan missiosta ja siihen käytettävistä varoista tai siihen käytettävästä ajasta, tai kuuluuko se minun elämäni vai eikö se kuulu, niin meidän olotilamme voi joskus mennä vähän vaikeaksi, koska meidän sisällämme asuu tällainen mukavuuden haluisuus. Tämä on se meidän haaste. Ei talous ole oikeastaan loppupeleissä ollut koskaan määrittelevin tekijä evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Ei ulkoiset puitteet ole oikeastaan koskaan olleet määrittelevässä tekijässä evankeliumin eteenpäin menemisessä. Määrittelevin tekijä on ollut Jumalan ihminen. Määrittelevin tekijä olet sinä ja minä. Sinun ja minun valintani määrittelevät sen, mitä tapahtuu Jumalan missiossa tulevaisuudessa sinun kauttasi. Jumalan sydän sykkii, ja se sykkii hukkuvalle maailmalle. Johanneksen evankeliumin 3.16 on niin tuttu Raamatun kohta,
että me osaamme sen ulkoa. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Siinä on oikeastaan määritelty jo vähän Jumalan rakkautta. Jumalan rakkaus haluaa pelastaa ihmisen joutumasta iankaikkiseen kadotukseen. Jumalan sydän sykkii hukkuvalle maailmalle. Saako Jumalan rakkaus vaikuttaa meidän sydämissämme samaa sykettä? Meidän sydämemme ja elämämme alkaa sykkiä hukkuvalle maailmalle. Jumalan rakkaus voi tehdä meistä näkeviä ja kuulevia havainnoimaan lähimmäisiämme, havainnoimaan koko ihmiskuntaa Jumalan avaamin aistein. Näemme ihmisissä jotakin niin ainutkertaista ja ainutlaatuista Jumalalle, että se ei jätä meitä toimettomiksi. Jotakin Jumalan rakkaus vaikuttaa meissä tätä. Ja se kanavoituu meissä elämäksi. Se alkaa kanavoitua meissä käyttäytymiseksi ja valinnoiksi Jumalan mission hyväksi. Elämämme saa tulla kuin lähteeksi, jonka vesi kanavoituu ympäristöön elämäksi. Kairoskurssilla minulla on ollut paljon mielenpainuvia hetkiä. Tämä on tämmöinen sivujuonne. Minä sain kantaa samaa matkalaukkua kuin seurakuntamme lähetti Anne Hämeenaho 1950-luvulla. Se on meillä tuolla tallessa ja hänen tavaroitaan tallessa ja me veimme tuonne alakertaan kairoskurssi tämmöiseksi koristeiksi. Ja minä kannoin samaa matkalaukkua, jota Anne Hämeenaho kantoi, kun hänet siunattiin lähetystyöhön Etiopiaan. Hän tuli uskoon 15-vuotiaana, nuorena, ja sai saman tien lähetyskutsun. Hän opiskeli lastenhoitajaksi, hän opiskeli kieliä, ja 1952 hänet siunattiin lähetystyöhön Etiopiaan. Hän teki siellä 25 vuotta työtä Etiopian kansanheimojen parissa, eläen siellä kansojen keskellä, kaiken ulkonaisen puutteen, nälän ja sairauden keskellä. Ja seurakunta yhdessä sai tehdä työtä Anna Hämeenahon kanssa. Ja hän teki mittavan palvelutyön Etiopian kansojen keskellä. Viikko sitten saimme kuulla toisesta meidän lähetistä historian varrella, Aune Hynystä. Joillekin Jumalan rakkaus vaikuttaa myös tätä. Ja minusta olisi aivan mahtavaa, että me määrätietoisesti siunaisimme myös meidän seurakuntamme tulevaisuutta tässä mielessä. Jumala, vaikuta niin, että joku vielä kutsutaan. Ja me saamme yhdessä operoida hänen kanssaan saavuttamattoman kansanryhmän parissa. Nuo saavuttamattomat kansat, tuossa taisi tulla sekin jo esille, että hehän ovat tulleet jo meidän luoksemme. Kuvitelkaa, Suomessa asuu 59 eri kansanryhmää. 59 eri kansanryhmää. Ja niistä 16 on vähiten saavutettua Suomessa. Heidän yhteisönsä, heidän täällä asuessaan on niin suljettu tai jotain muita syitä on, että sinne ei jotenkin evankeliumi vaan tule ja pääse läpi. Somalit on yksi tällainen ryhmä. Iranin muslimit, toki siellä on alkanut tapahtumaan jo paljon myönteistä. Aasian buddhalaiset ja hindut, heitä on Suomessa. Ja heitä asuu myöskin Oulussa. Etkä sinä pääse heistä eroon.
vaikka joskus saattaisit ajatella, että haluaisit päästä eroon. Tiedätkö, miksi minä uskallan sanoa sinulle, Jumala ihminen, että sinä et tule pääsemään heistä eroon? Koska he ovat Jumalalle niin rakkaita. Olin viime keskiviikkona meidän rukousillassa ja minua kosketti tuo rukousilta. Nimittäin siellä eräs seurakuntamme veli, joka tuli tässä vuosikymmeniä sitten maahanmuuttajana tänne seurakuntamme keskelle. Ja hän sitten johdattautui tuonne kirpputorille töihin. Ja siellä sitten joku kirpputorin sisko oli sanonut hänelle joskus Jeesuksesta. Ja hän oli ihmetellen ajatellut, että kukahan tuo Jeesus on, että onko se orava Hannu vai kukahan se oikein on. Ja hän oli kappaleen aikaa täällä ja elämä jatkui hänen elämässään. Kunnes Jumala alkoi puhumaan ja vaikuttamaan ja vajaa pari vuotta sitten hän sai löytää Jeesuksen. Ja hän kertoi viime keskiviikkona, mitä on alkanut tapahtumaan hänen elämässään. Kuvitelkaa, hän tulee tuolta kaukaa saavuttamattoman kansan keskeltä asumaan Suomeen, kuulee evankeliumin täällä, tulee uskoon, tulee seurakunnan yhteyteen ja sitten alkaa tapahtumaan jotakin muuta. Eräänä päivänä hän tuo kiitosaiheen. Hänen siskonsa siellä synnyinmaassa on tullut uskoon. Ja niin alkaa kuuma linja, kännykkälinja sinne päin. Ja sitten tulee päivä, että hän kertoo, että hänen veljensä vaimo on tullut uskoon. Ja kuuma linja sen kun tiivistyy ja sakenee. Eräänä päivänä tulee päivä ja hän sanoo, hänen, oliko se siskonsa mies, on tullut uskoon. Ja viimeisin viesti oli se, ja on se, hänen veljensä poika on tullut uskoon. Kuvitelkaa mikä ketjureaktio, kun maahanmuuttaja tulee Suomeen, kohtaa Jeesukseen uskovia ihmisiä ja sen myötä vaikuttamana hän eräänä päivänä kohtaa Jeesuksen. Ja sitten mitä alkaa tapahtumaan hänen perhekuntansa elämässä tuolla jossain. Tätä se Jumala kuulkaa tekee ja tätä hän voi tehdä meidän kauttamme. Ja toinen henkilö kertoi sitten oman kokemuksensa. Hän oli tuolla kaupungilla ja taisi olla marketeilla. Ja siinä kulkiessaan hän näkee ihmisen, joka on lyhistyneenä siinä seinää vasten, tai miten se tilanne nyt olikaan. Ja tämä uskova ihminen pysähtyy tämän ihmisen äärelle ja kysyy, voinko auttaa. Ja tämä uskova sisar, nyt se paljastui. Minä yritin sitä kyllä viimeisen päälle pietellä. Nyt on melkein puolet jo pois tästä porukasta, että kuka se oli. Niin, vähän kertoi siitä tilanteesta ja hän sai mielessään siunata tätä ystävää. Ja tämä ystävälle merkkasi se pieni kohtaaminen ja sanat, voinko auttaa. Mutta tämän sisaren sydämeen piirtyi jotakin enemmän tämän ihmisen kasvoista. Ja niistä kasvoista hän sai nähdä jotakin tästä meidän kaupungistamme, Oulusta. Ja kun mä kuuntelin näitä kahta kertomusta saman rukouskokouksen aikana, mä ihmettelin, mitä Jumalan rakkaus saa meissä aikaan. Me alamme havainnoimaan tätä ympärillämme olevaa elämää oikeasta näkövinkkelistä. Ja saako Jumala meitä tässä
auttaa tänään, huomenna ja ensi viikolla ja voisi mennä ihan vuoden loppuunkin saakka. Ja sitten kun tehdään uuden vuoden lupaukset, niin ei tehdä lupauksia, vaan sitoudutaan siihen, että Jumalan rakkaus saa koskettaa meidän elämäämme ja vaikuttaa meissä. Että me olemme sille täysin avoimia. Ja siihen ei sisälly se toisinaan, että me alamme laskelmoimaan. Tai jos me laskelmoimme, niin laskelmoidaan sitten Jumalan mission hyväksi. Noustaan vielä yhdessä hetkeksi rukoilemaan, jatkamme sitten tilaisuutta tässä. Herra Jeesus, sinun rakkautesi, jota me saamme lukea Raamatun lehdellä, on niin mykistävä. Se, miten sinä kohtasit, Herra, ihmisiä, se, mitä sinä heille sanoit, se, mitä sinä heille teit, se hiljentää joskus sydämemme. Mutta ennen kaikkea se, mitä teit ristillä puolestamme, se tukkii meidänkin suumme. Mutta se avaa meidän sydämemme. Ja tässä kun siunaamme toinen toisiamme, me pyydämme, olkoon meidän sydämemme avoin sinulle. Älköön kukaan koskaan meistä sulkeko sydäntä Jeesus sinulta. Herra, jos joku ei ole koskaan kohdannut sinua, Jeesus, joka olet todellinen, saako tässä hetkessä tapahtua jotakin sellaista, että sydän saa avautua hänelle, jolle se sydän loppupeleissä kuuluu? Saako elämä avautua hänelle, jolle se loppupeleissä kuuluu? Koska sinä olet meille jokaiselle elämän antanut. Etkä sinä ole antanut meille tarkoituksetonta elämää, vaan olet antanut meille syvän kutsun syvään tarkoitukseen. Ja tässä kun siunaamme toinen toisiamme, pyydämme, auta meitä olemaan sisällä tässä tarkoituksessa. Auta meitä olemaan sisällä pelastuksessa, sisällä Jumalan valtakunnassa. Auta meitä toimimaan Jumalan valtakunnan kansalaisina. Ja kiitos, että sinä et ole jättänyt meitä yksin näiden asioiden kanssa kipuilemaan omien haasteiden kanssa, vaan sinä olet antanut pyhää henkesi olemaan meidän kanssa. Kun me olemme joskus niin voimattomia tai neuvottomia monien kysymysten äärellä, sinä tulet pyhä henkesi kautta ja vaikutat meissä voimana, rakkautena, viisautena, taidollisuutena, mitä ikinä sinä teetkään. Herra, siunaamme toisiamme tässä myös kaikkien niiden esirukousaiheiden näkökulmasta, jota kannamme sydämessämme, ja siunaamme toisiamme ja pyydämme, Herra, vaikuta siinä vasemmalla tai oikealla puolella olevan veljen tai sisaren elämässä. Saakoon Jumala olla läsnä hänen elämässään. Saakoon Jumalan pyhä henki vaikuttaa hänen elämässään. Saakoon Herra Jeesuksen Kristuksen armo ja rakkaus olla todellisuutta hänen elämässään. Ja saakoon ne kenties ne kysymykset ja haasteet, mitä hän elämässään kantaa, niin saakoon Herra niiden ylle tulla sinun apusi. Anna tulla kysymyksiin sinun ratkaisusi. Anna tulla, Herra, lähimmäisten elämään jotakin sellaista Jumalan vaikuttamaa. Ja Herra, jos on kylmyyttä, kovuutta sydämissäni, Jeesus, kiitos, että sinä otat sen käsittelyyn meidänkin elämässämme vielä tänä päivänä. Ja Herra, muutat meitä. Muutat meitä. Teet työtäsi meissä jokaisessa.